Joo. Joo, ei siinä. Joo. Sitten ajetaan näiden puiden vierestä, mutta ennen tuota puuta mulle. Mutta siitä välistä. Tästä. Miten? Joo, niin se täytyy olla. No joo, ei tässä ole mitään. Jatketaan sinne. Se on 5000 kartalla. Olipa jotenkin ouvosti tuossa. No niin, ei siinä mitään, mutta otatko jatkaa. Anna mennä vain suoraan. Tätä tietä aivan mennään. Se kaartaa sulle. Ja tässä on 4. piste nyt. Sitä jatketaan suoraan. 500 metriä. 90 mulle kaartain. 500. Ei, ota. Väärä mittakaava. Aivan perseestä mittakaavalta. Vähän, ota takaisin. Eli se ollut 125 metriä. Tästä näin. Ja sitten lähdetään mulle. Kaarretaan lähes kiinni tuohon ja sitten pyöräytetään tänne takaisin. Tuolla käydään vielä tännemmäs. Ota. Se piti aivan tuolta ja sitten lähdetään tuonne sulle. No joo, sitä pystyn monella lailla. Tänne. Joo, sulle vielä sit. Ei helvetti. Ei me ollaan. Ei, kyllä me ollaan aivan väärässä. Olisiko pitänyt vasta seuraavasta kääntää? Eikö me, joo, täällä vain käydään mutka, joo, ja sitten tänne. Joo, mulla meni sekaan sitten se. Ja sitten lähdetään tuosta päävystä sulle. Ja tuo kaivo kierretään sinne suoraan. Sitten tuon päävyn kohdalla tehdään sulle mutka, kierretään joku kaivo. Sulle. Jo aikaisemmin. Tästä puolesta välistä näitä rakennuksia. Tuolta nuin haetaan nuo kyltit. Tuosta. Se on vähän harjoituksen puutetta. Ajetaan tuonne seinään kiinni. Ei aivan kiinni. Sitten sulle. Ja sitten tuolta haetaan nuo kyltit. Tästä nurkasta. 4. Ja sitten sulle. Sinne jatketaan ja tietä mulle. Ja sitten seuraavasta mulle. Sitten sähkölinjaa. Joo, kaartaa mulle. Sitten kun tullaan piha-alueelle, niin pieni pykälä sulle. Tästä ennen linjaa sulle. Ja sitten lähdetään mulle. Joo, tästä ja tuosta ulos tuohon reunaan ja sitten sulle pyöriästi. Ja sitten kierretään tuo puska tuossa sulle. Ja sitten sulle. Ja sitten tuo viimeisen nurkalla on 5. piste. Me ollaan melkein ajassa. Tässä on 5. Odotpa mä katon mihin lähdetään siitä. Kaartain mulle. Sitten ajetaan tää reunaa, se jälimmäisen. Ja sitten mennään yli. Ja mulle. Polkua Tän yli. yli. Mitäs vähän? No se on kyllä siinä On ja se. siinä. Ei Ei kyllä se se. on tuota mentävä. Joo. Tuota polkua. Ei. Mennäänkö? Haara tulee. Ei, kyllä mennään vielä, koska mennään rakennuksen ohi. Tullaankohan tähän uudestaan? Joo.
Niin onkin. Tuolla on Täältä. 6, 7. Ja tuolla on puutospiste. Mihin? Odotapa. Joo, sinne sulle. Sitä polkua. Anna mennä. Ja sitten kaartaa sulle. Varo vastaan tulijoita. Ja sitten kun rakennukset loppuu oikealla puolella, niin kaartain mulle. Ja kolmannen rakennuksen päässä tehdään mutka. Eli tuolta otetaan tästä. Joo. 62. Hetkinen. Niin, onko tässä nyt... Käydään tuolla kiertämässä mutka. Tästä takaisin. Joo, takaisin. Oliko se kolmas rakennus? Oli joo. Ja sitten mennään samaa tietä takaisin. Joo, sulle. Aivan päästetään nyt tätä samaa menemään. Joo, anna mennä vaan, ollaan myöhässä. Kaartaa mulle. Sitten kaartaa sulle. Ja sitten kaartaa sulle heti kun on aukko tuossa. Siinä on kuutospiste. Tästä. Otapa. Tässä on. Tässä on kutonen. Joo. Tuosta. Tuon sen jälkeen. Sen lipputangon jälkeen kierretään tuo saareke sulle. Ajetaan suoraan. Sitten 4-5 sulle. Kierretään mutka tuossa ja lähdetään sulle. Vähän ulkona kierretään tuolta kohdalta, mistä tultiin sisään sitten mulle. Rakennuksen nurkkaan. Aivan nurkasta. Ja sitten kierretään sinne hallin taakse. Ja sieltä kierretään ulkona tästä. Ja sitten päävystä aivan päätyssä kiinni mulle. Aivan oli piirretty. Aivan päätyyn. No ei sillä ole mitään merkitystä. Tuolla on 74. Joo. Ja sitten tästä mulle. Ja sitten sulle siitä rakennuksen päästä. Ja sitten sulle. Ja sitten kaartain tuohon tänne mulle. Tuolla on joku kyltti. Otapa. Ollaan nyt 7. Älä ota vielä sitä. 7. Nytkö ollaan 7? Joo. 7 kassiin. Tee helvetissä. 7. Mihin me tultiin? Eikö joo, kyllä se jatkuu. Siitä niin, vielä ei olla 7. Otetaanko tuo? Joo, otetaan. Ja. Se oli vähän minun mokaa. Tuonne nurkalle. Ja rakennuksen päävystä sulle. Aivan siitä nurkasta päävystä sulle. Ja sitten ollaan 7. Joo. Ja sitten mennään yli tuonne rakennukseen ja sitten sulle. Siitä rakennuksen seinälinja. Hetkinen. Joo. Aivan. No siitä vaan anna mennä. Ja sitten rakennuksen päästä sulle. Ja sitten mulle. Ja rakennuksen nurkalle. Siitä sulle. Kierretään joku. Odotapa. Mikä tuossa pitää kiertää?